Moi. Tähän askarteluun nyt tarvit langan, teipin, saksan, sitten paperi, puhdas paperi. Tarvitaan yhden. Taitat sen sivusta sivuun. Sitten leikkaa. Todella nopeasti. Tai ei sille nopeasti, mutta rauhallisesti. No, mä teen nyt vähän poikkeuksellisesti vähän nopeammin. Mut tasaisesti. Noin. Ota yksi paperi. Tää on siis tämmönen, joka on leikattu. Noin. Taitat sivusta. Näin päin. Noin. Sitten sä teippaat nää kulmat. Silleen. Odota. Näin. Tommoinen kaikki kulmat. Kun on laitettu kulmat. Näin. Sitten tajutat ne silleen. Odota hetki. Tän pitää myös teipata. Noin. Tommoinen kyllä. Sitten tarvit toisen sivun. Näin. Taitaa sitä samaa kuin sen aiemmin. Noin. Sitten leikkaa vaikka perhosen tai piirtää ensin. Jos et osaa perhosen. No niin. Tänne tulee. Sitten sä laitat tänne. Tämmösen sivulle. Teippaas. Sitten väritään vähän myös. Ja tuolta et erottaa missä perhonen on. Sitten nyt on langan vuoroaika. Ja tää on vähän sotkuna. Mä pidän pausa. Ja sit sä virkaat. Ensin sä laitat tämän. Kuin mun edellä. Tai siis mun yhdessä videossa on se langan neuvottelu. Niin alat sitten tekee kädellä. No niin. Tämmösen mittaiseksi. Koska sä laitat tästä. Siis tänne taakse. Näin päin. Näin. Koska sun pitää teippaa, sun pitää jättää näin. Sun pitää laittaa nää sivut tosta näin. Tällä et jää vähän yliksi. Näin. Et voi laittaa käden. Sitten antaa äidille. Tai kenelle te haluatte antaa. Ja joo. Ja tässä on meidän ja tilakaa.